Olipa se pieni. Okei. No mutta tämä riittää, koska ei saanut taputtaa enempää. Koleen väli, että sä kuullut siitä. Anyway. Mistä, mihin me jäätiin? Me jäätiin siihen, että sun mielestä jokainen ihminen tietää... Ai intuitio. Intuitio, että mikä on oikein, mikä on väärin. Sisäinen moraalikompassi. Joo. Siitä sä puhut. Musta tuntuu, että ihminen tietää sen. Että musta tuntuu, että ihminen on just se ero. Koska se on myös eläimillä. Eläimilläkin on moraali. Ja jos tavallaan ihminen on eläinkunnan jollain tavalla se helmi, niin ihmiselläkin on se. Että mä voi... Se on tosi vastuutonta mun mielestä, tai mun mielestä se on tosi lapsellista, tai jollain tavalla ehkä nimenomaan vastuutonta sanoa, että sori mun moraali sanoi näin. Ihminen tietää, milloin se tekee väärin, koska se tajuu, koska ihmisellä on se, jos ihminen tajuu vallan, mä voin sanoa sulle, että vittu sä näytät ihan paskalta tänään. Damn. Mä tiedän, se on väärin, mutta mä tajun sen valta-aspektin, mä teen heti silleen, jonkun semmoisen asetelman tähän. Sä älyt, että mulla on pari keihästä ja kirves. Niin. Niin sit sä silleen, maybe I shouldn't. Mä tiedän, koska musta tuntuu, että ihminen tietää, milloin se tekee. Se on ehkä se moraali. Mun pointti on se, että ihminen tietää, tai mulle moraali on se, että mä tiedän, kun mä teen oikein. Mm. Eli silloin, kun sä ette, jos sä teet jotain asiaa, mitä sä luulet, että se on oikein, jossain vaiheessa tajuut, että se oli väärin. Mm. Ei se, että tarkoituksenmukaisesti teen tämän asian väärin. Vaan ihminen, jos pyrkii oikeaan, jossain vaiheessa sä saatat kyseenalaistaa sitä. Mutta sitten mitä sen jälkeen tapahtuu, on just metsä pyytää anteeksi, jätät sen asian silleen, oot sä välinpitämätön, huolehdit sä siitä, että asiat menee hyvin, välität sä siitä toisesta ihmisestä sen jälkeen, kun sä oot tehnyt sen asian. Ja kuinka se on se. Niin ja sitten kuinka paljon se toinen ihminen haluaa, että sä välität siitä asiasta. Koska mä mietin sillä, että jos ihminen mokaa ja se tunnustaa, että se mokas. Kaikilla ihmisillä on myös se empatia. Mm. Tai ei sellaisilla täysin kahjoilla, joita kutsutaan sarjamurhaajiksi tai muiksi tämmöisiksi. Mutta sillä, että jos joku mokaa mun suhteen, mä voin puhua vaan henkilökohtaisesti ja mä haluan vaan aina uskoa toisista jollain tavalla hyvää. Mutta sillä, että... Ja sitten se sanoo, ja sitten mä mokaisin, mä loukkaannut sitä, ja mä vaan silleen, joo, kiitti, ihan kauhea kokemus. Mut se tajuu, että se teki väärin, ja se tulee sanoa, tai myöntää sen. Mulla on paljon helpompi mennä siitä eteenpäin. Mm. Mä ymmärrän. Mut, eikö se... Niin, no siis... Tossa on niinku, mikä on oikein, mikä on väärin, moraalikysymys, siinkin on niinku monta... Siis sekin on tosi laaja tietty kysymys, että miten pitäisi toimia jossain tilanteissa ja niin edelleen. Niin. No meillä on jokaisella moraalikompassi, mutta se kysymys on ehkä enemmänkin, että onko jokaisen moraalikompassi samanlainen? Mutta siis vaikka se ei olisi, ja ihminen mokaa, mä luulin, että mä tein oikein, että mikäköhän voisi olla semmoinen, joka jakaa moraalia. Mikä olisi semmoinen, joka jakaa moraalia? Eutanasia. No eutanasia esimerkiksi. Mulla on joku ystävä ja... Onko se armokuolema just? Joo. Joku ystävä, jonka isovanhemmat on jossain sairaalassa ja päättää ottaa töpselit pois. Ja sit mä järkytyn siitä. Ja sit tavallaan, jos me ei koskaan... Ja tavallaan hän oletti, että hän teki oikein. Ja mun mielestä se on täysin väärin. Ja tämä on se, että nämä kaksi eroa tekee se, että meillä on kaksi moraalieroa. Mutta se, että jos me ei koskaan keskustella tästä, mä en tule koskaan ymmärtämään, miksi se veti sen töpselin pois. Se ei tule koskaan ymmärtämään, miksi mun mielestä asia on niin kuitenkin tosi järkyttävää ja huonoa, ja mun moraalissa täysin ehdottomasti ei. Mutta pääsettekö te lopputulokseen, että kumpi on oikeassa? Mutta miksi se pitää olla? Miksi se pitää olla niin jotenkin sille, että jos se on... Tämä on myös musta tuntuu, mikä joskus... Mä en tiedä, onko se vaan minä, vai johtuuko se vaan siitä, että mä oon tämmönen. Mutta siis silleen, että on joitain asioita, jotka on mun ja mun perheen takia, ja mun kulttuurin takia, ja mun uskonnon takia. Ei kenenkään tarvitse puuttua siihen. Samalla tavalla, jos mä luulen, että mä toimin oikein. Mutta jos siellä on joku toinen ystävä, joka tekee asiat näin tai ja mä puutun siihen. Ilman, että mä keskustelun miksi tai muuta, niin... Niin, tota mä just meinaan, että onks tossa niin sellaista niinku...
sille, mä ymmärrän sun pointin siinä mielessä, että sun pitäisi tehdä niitä asioita, mikä sun intuitio sanoo sulle. Tai siis niin. se on terveellistä ehkä ihmiset kohtaan, että sä oot eheä henkilö ulkoa ja sisältä. Tai siis sä oot samanlainen, sä resonoit samalla tavalla. Mm. Mutta sitten taas, onko sun se päätös kuitenkin oikein? Niin siitä voi, mä en tiedä, onko se väärin? Älä mun pointti. Mun pointti on silleen, että sä et voi mitenkään absoluuttisesti sanoa, että sun... Mitä ei. Sä koet, että on oikea ei. Asia tehdä, on se oikea en asia niin tehdä. En mä niin sanon. Et sanonutkaan, mutta mun pointti vaan siinä, että tossa asiassa mä oon silleen vähän eri mieltä. Jotkut ihmiset on sen luontoisia, ne haluaa, se on myös, musta tuntuu, että se on luonteen piirre. Mm. Jotkut ihmiset haluaa olla aina oikeassa, ne haluaa aina päättää asioista, ja ne haluaa olla aina jotenkin etu siinä johtajistossa. Joo. Vaikka niillä ei, se on joku luonteen piirre, että ne haluaa olla aina ne voittajat, ne haluaa olla aina se... joka on äänessä, ne haluaa olla, ja jotkut ei halua. Mm. Ja sitten tavallaan, ja sitten jos me miettii sitä moraalikeskustelua, jotkut sanoo, että poliitikolle ei ole mitään moraalia. Mm. Jotkut sanoo, että okei, poliiseille ei ole mitään moraalia. Mm. Mutta sit se on onhan toi nyt vähän eri asia, kuin mistä me puhutaan. Jokaisella ihmisellä on moraali. On, mutta musta tuntuu, että moraali on myös, tai mikä tää on, moraali, ja sitten toinen asia, mistä puhuttiin myös silleen, että onko että ihminen tietää hyvän ja pahan siinä suhteessa. Musta tuntuu, että mä uskon, että ihminen tietää. Ja musta tuntuu, että myös ihmiset ei keskustele tarpeeksi. Joo, keskustelu on ehkä semmoinen asia, mikä on tosi hyvä. Ja mä oon huomannut itse, että mä tuun tosi uskonnollisista piireistä. Mutta sit mä uskon, että se on mun faija. Mun faija on tosi avoin, vaikka on imaami, niin kuin luulisi, että ei ole hirveän avoin. Mutta mun isä on tosi avoin, kuuntelee ihmisiä, se osaa olla eri mieltä, mutta silti se pystyy olla tosi niin kuin civil about it. Se pystyy olla tosi kunnioittava sen suhteen. Ja kuitenkin just ymmärtää sen, että hei, joku toinen on päässyt toiseen ratkaisuun eri ajatusten perusteella, mikä johtuu sun historiasta, taustasta, uskonnosta, kulttuurista ja näistä asioista, että sä oot päässyt siihen. Koska mä en usko, mä en tykkää semmoisesta tuomitsemisesta. Musta tuntuu, että tää on myös osa siihen vaikuttaa, että miten sä tuomitset toisten ihmisten moraalia. Mm. Koska siis se ihminen... Mutta jossain vaiheessa pitää kuitenkin tuomita myös. Mitä? Tai siis, niin kuin, että kyllä meidän pitää kuitenkin tuomita ihmisiä joistain asioista, mitkä taas menee silleen yli. Ai, tarkoitatko sä niin kuin rikoksiin ja muihin tämän tyyppisiin? Niin, tai ylipäätänsä, että siinä tulee, nämä asiat menee kuitenkin taas clashiin. Älä se me meinaa. Tai silleen... No esimerkiksi nyt, jos joku on silleen, että hei, tämä on mun mielestä hyvä asia, vaikka naisten niin kuin sukupuolielimen silpominen, tiedätkö? Okay. Ja siihen käytetään yleensä islamia niin kuin syyn. Ja se on yksi isoista niin kuin accusation against islam, mutta se ei, no islamissa ei mene noin. Shafi madhab niin kuin tietyllä tapaa sallii sen, mutta ei mitenkään encouragea. Niin sitten tietyssä kulttuurissa ne tekee sen asian. Nyt, ja tosta, no ensinnäkin mä en ole näin. Tämä ei suoraan liity muhun, mutta sitten on ihmisiä, joille tää niinku, toiset on silleen, hey, that's culture, ja toiset on silleen, hey, this is totally wrong. Et sulla on kaksi kämppiä. Niin on. Mm. Ja siis... Saas ne tuomita sitä, vaikka ne ei kuulu siihen toisen kulttuuriin. I'm just niinku, exercising toi on hyvä, toi on hyvä keskustelu, koska siis me... Koska me voidaan sanoa silleen, että hei, me ollaan erilaisia, tiedätkö? Mm. Me päädytään erilaisiin johtopäätöksiin, mutta sitten on taas tiettyjä asioita, missä mä olen silleen, wait a minute, maybe this shouldn't happen. Musta tuntuu, että me puhutaan, uskontohan on propagandaa jollain tasolla, tai uskontoa käytetään. Sitä käytetään valtakeinona, vaikuttaa. Propagandana, ja siihen liittyy. That's just our tools for surviving. Okay, bye. Että tavallaan uskontoa käytetään propagandana tiettyjen asioiden ajamiseen, ja voi, ja myös, ja jollain tavalla mä vihaan tässä maailmassa eniten huonoja argumentteja siinä mielessä, että mä ymmärrän moraalia, jossa luulet tekeväs oikein. Ja sit jos sä et ole valmis keskustelemaan jonkun ihmisen kanssa, kysyy, että hei, miksi sä tän näin teet? Jos sä oot vaan siihen, että tämä on minun uskonto tai tämä on meidän kulttuuri, ja sit se ei neuvottele millään tavalla. Mä tykkään tästä. Ei keskustele eikä selitä mitenkään. Mä en tykkää siitä tavasta. Mutta jos vaikka selittäisikin omalla tavallaan perusteltuna kulttuuriin tai semmoiseen uskontoon tai johonkin traditioon tai johonkin tavallaan mä luulin, että mä tein oikein,
Mutta jos sä et ole valmis kuuntelemaan muita vaihtoehtoja, niin, tai kuulemaan, että tieteellisesti näin, tai että on todettu näin, tai tiesitkö, osaatko sanoa, että mistä joku esimerkiksi tietyt arpitatuointijutut tai sukupuolen silppomisjutut tai muut, jotka aina perustellaan, on kiellettyjä, mutta joissain yhteydessä tehdään tai jotain tämän tyyppistä, niin jos et osaa aina perustella sitä, miksi sä teet sen, mutta sitten mä ymmärrän sen, jos joku asuu puskassa, sen ainoa kulttuuri-identiteetti perustuu tämän tyyppisiin, että ne edelleen harjoittaa tätä, niille ei ole tullut oppia tai niille ei ole tullut tällaista niin kuin sivistystä tai ne, niin kuin ne tekee sitä, koska ei ole mitään muuta selviytymiskeinoa, millä ne suojelee tai ne luulee, että siihen kuuluu taikauskoa tai jotain muuta. En mä tuomisi tavallaan semmoista ihmistä. Mutta ehkä enemmän, niin kuin, mitä mä tarkoitan tässä niin kuin laajemmassa skenessä on silleen, että on asioita ja sitten on asioita, jotka menee päällekkäin. Eli se mun pointti on vaan silleen, niin että et ei ole sellaista suoraa kaavaakaan edes tähän. Ei ole, siis, niin kuin, siis toi musta tuntuu, että siis tommonen... Ymmärrän sen meinaan. Joo, mutta siis tommonen tavallaan... Ja se pitää vähän niin kuin soveltaa, että mikä sopii mihinkin tilanteeseen. Ja miten sä lähestyt ihmistä selittämään. Koska mä voin sanoa sulle, että tieteestä puhuu. Sä uskot tieteeseen, mä uskon tieteeseen. Tämä tietynlainen uskomus tieteeseen, että okei, on molekyylejä, on DNA, on tällaisia asioita ja what not. Mutta sitten on ihmisiä, jotka on silleen, I don't recognize that. En mä tiedä, mikä DNA. En mä näe sitä. En mä usko siihen. Mutta se on just tiedätkö? Sitä, että musta tuntuu, että se on... Niin myös... se on ihan sama, kuinka paljon niinku, statistiikkaa ja tiedät, että mä tuon, että sä well, I don't care, tiedätkö? That's just mumbo jumbo. Taas jotkut sanoo uskonnosta, että I don't care, that's mut just mumbo jumbo. Mutta toi on esimerkiksi, paljon on tutkittu just sitä, että onko jotkut tavallaan suojelu tällä hetkellä niin kuin esimerkiksi... Jotkut heimot ja jotkut traditiot esimerkiksi tekee semmosia polttoarpia tai viiltelyarpia pienille lapsille, koska ne uskoo, että ne suojelee niitä pahoilta hengiltä. Sitten kun se kulttuuri sijoitetaan, tämä on aina myös hauskaa, että aina kun se joku niin sanottu, miksikä sitä sanotaan, vanha kulttuuri tai joku vanha traditio tai sijoitetaan Eurooppaan, sitten meidän pitää puhua näistä asioista uudestaan. Tai jotenkin sille, että tavallaan niiden sivistys ja eurooppalainen ja länsimaalainen sivistys, koska se on aina yleensä tiedettä, niin ne, sä et voi puhua jollekin tiedettä, jos siinä on jotain spirituaalisista jutuista kyse. Jos siinä tavallaan spirituaalisessa tai hengellisessä me tehdään nämä, koska me pelätään, että meidän lapset kuolee tähän tautiin. Sitten sä oot vaan silleen, ha, mahtavaa, meillä on rokote. Että tavallaan sen pystyy tekemään, mutta ihmisillä on... Tämä on mielenkiinnosta, koska jos ne tekee niitä viiltoja tälleen, niin nehän ne immuniteetti niinku niin. ehkä paranee. Niin silloin on ehkä ollut jotain perää. Sillä on ollut joskus vuonna nakkiperää, mutta jos tehdään asioita, on vanha traditio, tehdään asioita tässä ajassa syistä, mihin on jo lääke. Ja ne ei tiedä siitä, siihen on helppo löytää ratkaisuja. Mutta sitten kun tulee semmoisia, mitkä tulee... naisellisuuteen, siveellisyyteen, just joku semmoinen tyttöjen ympärileikkaus joka on paljon sidoksissa naiseuteen, seksuaalisuuteen, ja ylipäätänsäkin siinä on, se on kehystetty semmoiseen, että me suojellaan meidän tytöt. Että kukaan nyt ei vie. Niin se on, siinä on taikauskoa, sit siinä on uskonnollista uskoa, ja se on niin paljon... herkempi, koska se tulee sellaisille alueille, jotka sen koko ihmisen niin kuin elämä tavallaan perustuu siihen. Sen pitää synnyttää samaa kautta kuin se, mitä sut on niin kuin viilelty sieltä. Tai sit sun pitää selviytyä siitä koko prosessista läpi. Ja sä ehkä selvit, sä ehkä et. Ja tavallaan se kumo on sen, että onko se ihminen hengissä. Tai me halutaan suojella. Mutta on silleen myös, niin kuin, kun itsekin puhun uskonnollisessa yhteisössä. Niin. Jotkut keskustelut on tosi kipeä. Ja niin ei on. Haluta puhua niistä. Tiedätkö, niin on. Ja mitenkään tuntuu, haluta, niin kuin, se on tai kipeä. Silleen, niin kuin, sä olet silleen, oh, just shut up, you know. Että jos sä kysyt. Ja toi on, niin kuin, mä oon tosi ylpeä niin kuin mun perheessä, että ne on antanut mun kysyä näitä. Ja tiedätkö, että mä oon päässyt itse tälleen käydä keskustelua näistä asioista. Mutta
sitten on, mut on me koetaan, tiedätkö, insecure. Me, suomeksi mitä insecure? Epävarmuutta. Epävarmuutta just silleen, että jos joku kyseenalaistaa mua. Jos sä alat kyseenalaistaa mun tätä hienoa hattua, sit mä oon silleen, musta tulee epävarmuutta. Mä oon silleen, maybe I shouldn't wear this, tiedätkö? Niin. Mutta musta tuntuu, että ton, varsinkin tää keskustelu niin kuin naiseudesta ja seksuaalisuudesta, se on aina ollut tosi, sitä on aina haluttu manipuloida. Mm. Aina naiseutta ja naisellisuutta ja seksuaalisuutta on haluttu manipuloida. Mun oma tulkinta on vaan sen takia, koska siinä on jotain niin pyhää tai jotain niin voimakasta. Mitä Jumala tai joku, on, joku joka ei usko Jumalaan, niin joku on luonut, mikä on, ja sit se on kehistetty semmoiseen, että sitä pitää jollain tavalla diilata. Muuten se on, jos se on vapaana, niin sit se on vain jotain, the hellfire is open. Tyyppinen niin, keskustelu, ja sit, koska se on niin, ihan mikä tahansa traditio, ihan mikä tahansa niin, kulttuuri, ja uskonto niin kauan aikaa taaksepäin. Naiseus on ollut jotain semmoista, minkä ympäri on aina ollut jotain mystistä, vaarallista, dangerous ja jotenkin semmoinen, joka mä en ymmärrä miksi. Niin, ja toi on tosi jännä, että niin kun me eletään tässä moderni yhteisössä, niin luulisi, että naiset olisi jotenkin turvassa, mutta se manifestoituu edelleen eri tavalla. Yes. Ja sitten niinku siihen, että naiset joutuu niinku pukea korkkareita ja meikkaa tietyllä tavalla ja haistaa tietynlaiselta and whatnot. Tiedätkö, mikä on mun mielestä hyvä, pitää hyvä hygienia on yksi asia, mutta sitten semmoinen over the top, tai mennä niinku the extra ja mile. Aina, joo, ja sitten missä sitten ehkä ne nykyään sanoo, että hei, mä tykkään tehdä sitä, koska sä oot tehnyt sitä neljäs luokasta lähtien. Ei, sitä, mitä puhuttiin, se on ollut sun tietynlainen terapia, jotkut polttaa röökiä, sä vedät meikkiä naamaa. Mm, mutta toi on just sitä, mitä mä puhuin, yritin äsken selittää toksisuudessa. Sitten kun se tavallaan alkaa syömään sua itseä, sä tavallaan teet enemmän pahaa itsellesi kuin mitä se antaa hyvää. Mutta onko toksista feminiinisyyttä? On. Okei, millainen se on? Millainen se on? Koska toksinen maskuliinisuus, sitä mä oon kuullut tosi paljon, niin kuin ylipäätänsä siis toksinen mediassa. Sana, koska toksinen on vaan asia, joka on sinulle pahaksi. Joo. Parisuhde voi myrkyllinen. Niin, myrkyllinen. Se voi olla myös parisuhde. Se niin kuin tämä kahvi tässä vaiheessa. Siis tämä on toksinen maskuliinisuus. Joo, mutta silleen, että jos se tavallaan, ei sille, että arvostelisi ihmisen tapaa olla mies tai toisen ihmisen tapaa olla nainen tai jotain muuta, mutta sille, että on tapoja, jotka on myrkyllisiä sulle. Mm. Ja jos et sä tiedosta niitä ja sä tavallaan you follow the pattern, you don't know why, and you just, ja sä tavallaan vaadit sitä muille, niin se on myös ongelmallista. Mutta kun musta tuntuu, että Toksisuus on ehkä ongelma ylipäätänsä, niin kuin kaikissa. Joo, se voi olla mitä vaan. Mutta puhutaan ehkä myös enemmän maskuliinista vaan sen takia, että miehillä on valta hierarkiassa, niin kuin enemmän valtaa yleisesti. Joo, just toi. Mm. Ja tavallaan se saattaa vaan kumota itsensä. Että tavallaan sä voit olla niin yli sitä maskuliinisuutta, oli se sitten väkivallan muodossa tai alkoholin muodossa tai vaatia ihmisiltä tietynlaista käytöstä, tai ihmiset, myös se on toksista maskuliinisuutta, että ihmiset käyttäytyy sun oman käytöksen takia tietyllä tavalla. Että sä tavallaan manipuloit ihmiset käyttäytymään sun takia. Mutta eikö me kaikki, niin kun me vaikutetaan toisimme enemmän tai vähemmän, tiedätkö? Joo, vaikutetaan, mutta sitten kun se on, mikä vaikuttaminen on sitten oikea tapa vaikuttaa? Ymmärrätkö, mitä meinaan? Että eikö toskin mene silleen, niin että tuo on hienoa ja kaunista, mutta sitten taas, että jos mä heitän nyt vaikka vitsiä tähän, niin sit mä vaikutan sun mielenalaan tietyllä tavalla. Mutta jos sun vitsin tarkoituksena on loukata mua, tai sun vitsin tarkoituksena on saada mut toimimaan ajatuksilla, mitä sä haluat, se on eri. Niin, mut ketä nyt ei tee sitä? Like, it's not just a man thing, tiedätkö? Vai meillä on vielä minuutti tähän, mutta siis voidaan jatkaa seuraavassa klipissä. Tämä, mut siis musta tuntuu, että siis me ei mennä, Panoraman boksi on avattu. Musta tuntuu, että me ei mennä tässä niinku tavallaan eteenpäin. Jos tavallaan ei tunnusteta, että miehisyys voi olla, se on se kliimaksi kaikkeen. Ihminen, ihmisyys, se on niinku, pyritään siihen, että miehisyys on se kliimaksi. Jos me ei tavallaan tunnisteta sitä, sama juttu, jos me ei tunnisteta rasismia, me ei voida lähteä purkaa sitä. Me ei voida lähteä tavallaan hoitamaan sitä, koska jos se on ongelma. Jos se alkaa näkymään meidän puolisoissa, jos se alkaa näkymään meidän rooleissa ja muissa tämän tyyppisissä. Yes. Joo.
Sä sanoit, että sä epäilet sitä, että ei et toksisuutta siinä mielessä. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Mä en tiedä, että jos mä haluan jotain, niin tai jos me vietetään niin vapaa-aika markkinoita, tiedätkö? Mm. Että mulla on joku tuote. Mä mietin tuota argumenttia niin kaikilta näkökulmasta ylipäätänsä. Että jos mulla on vaikka tuote, mä haluan myydä mun toksista kahvia. Ja sit mä manipuloin sitä henkilöä, mä oon silleen, this tastes really good, tiedätkö? Mm. Tää on hyväksy. Kyllä. Tää on, ehkä siinä on joku kapitalismi pyörii siinä huijaukseen. No ei se nyt täysin huijausta ole. Mm. Sä käytät kuitenkin kapitalistisia tuotteita. Joo, en mä sanonut, että mä voin peseä sitä pois. Mutta se, että mä tiedän, että semmoinen on, mä tiedän, miten se toimii. Mä osaan tavallaan, mä säästyn isoilta iskuilta ja huijauksilta. Ja sitten mä huijaan itteeni siihen, että kun mä ostan jotain, niin mä oon tehnyt itse sen päätöksen. Mutta jos sä et tiedä mitään tästä järjestelmästä, sulle voidaan myydä toksista kahvia maailman niin se on vetänyt sitä Blue Pill. Oliko se Red Pill tai Blue Pill? Matrixissa. Joo, jompikumpi. No jompikumpi tietenkin, mutta kumpi on se oikein? Kumpi herättää sut siitä Matrixiksi? No, mutta anyway, that's irrelevant. Blue Pill oli kai se. Mutta sitten just toi, että tavallaan tieto on se Blue Pill tässä yhteydessä. Me sitten sanotaan salee väärintää, mutta siis se on se juttu, että tieto please on sitä. Please, älä tapa meitä. Että anyway. Se on se. Mm. Että jos sulla on tietoa, sä osaat jollain tavalla argumentoida, sä osaat perustella itselle tai jollekin, joka vaatii sulta perusteluja. Mutta jos sulla on tietoa ja sä tiedostaen toimit väärin, sä haluat valtaa. Taas toi on mun mielestä sellainen subjektiivinen juttu. Mä voidaan jatkaa tätä kuitenkin tätä keskustelua. Mutta eikö se ole tietyllä tapaa niin kuin subjektiivinen kokemus myös? Varmasti. Koska mä voin oikeasti kokea, että puhutaan vaikka islamissa, dinul haq, tiedätkö, tämä on niinku oikea tie, tämä on hyvä sulle, whether you like it or you don't, tiedätkö, but I'm gonna shove it down to your throat. Mm. Tai se on kristiusko tai hindulaisuus, tiedätkö. Ja sitten mä luulen, että mä teen sulle hyvän, I'm doing you one solid. Mutta clearly it's not a solid. Musta tuntuu, että siis... Mutta ymmärrän sen, totahan niinku aika monet elää tuossa niinku uskossa, tiedätkö. Joo, ja mä sitä kiellä, että jotkut elää siinä uskossa. Mm. Mutta musta tuntuu, että ne itse tietää, että ne ei tee oikein sitä. Musta tuntuu, että mä en osaa sanoa, kun mä en elä niiden sisällä. Ei tiedätkö? Niin, mutta kun mä uskon siihen, että ihminen tietää, että milloin se ylittää tavallaan sen reilurajan. Mä en usko, että ihminen on niin tyhmä, koska eläinkin tajuaa sen, mikä on reilua. Reiluraja on silloin, kun tiedätkö, yksi kahvi, se on se rilla, ja sitten kun sä alat antaa enemmän asioita, I don't know, I'm just saying. Mutta siis se pätee myös johonkin kolonialismiin, on haluttu, ja siis se tavallaan se propaganda, mikä kehystetään eri asioihin. Mm. Se voi olla, että hei, että jos otatte tämän uskonnon, te saatte nämä kaikki ihanat asiat, me tuodaan teille kultaa, ja me rakennetaan teille railway station, ja se on sama, mitä tehtiin Afrikassa, että tavallaan tuotiin... Tai Intiassa. Tai Intiassa, että tavallaan meillä on tämä yksi asia, te saatte nämä kaikki 100 asiaa. Ja ihminen on, että onko se huijausta, onko se oikein vai väärin. Mutta sun pitää kantaa vastuut myös siitä. Kumpi niistä? Siis totta kai se, joka käyttää sitä hyväksi, sen pitäisi niinku olla moraali, sillä pitäisi olla hyvä moraali. Puhutaan nyt vaikka esimerkiksi kolonian briteistä, tiedätkö? Mutta toisaalta se, joka teki sen diilin, nyt mä en tiedä kuinka paljon siinä oli painostusta ja what not, tiedätkö? Jos joku... Historiassahan me tiedetään tavallaan ilman kuningaskuntia ja kuningaskuntien ökyelämää ja rikkauksia ja niin kuin egoistista elämää ja vallanhimoa, ei olisi mitään kolonialismia. Ihmiset olisi tyytyväisiä sillä, mitä ne on, mutta kun... Sanotaan, että meren toisella puolella on kultaa, and just give me the money, ja bring the gold. Ja sit voidaan valjastaa erilaisia asioita. En mä usko, että kristinusko luotiin silleen väkivallan vuoksi. Ei islamia luotu sen takia, että mennään väkivaltaiseksi. Mut kun ihminen on ahne, tai se on tosi herkästi menee siihen tietynlaiseen egoistisuuteen, tai jos sulle, jos... En mä tiedä. Mä en tiedä, voiko se johtua siitä, että... Miten mä selitän? Jos jollain tavalla
sä oot vaan vallanhimonen, sulla menee se käsitys hyvästä ja pahasta siinä mielessä. Mm. Sä voit valjastaa sun hengellisyyden tosi väkivaltaiseen muotoon. Niin. Mutta jos sulla on tavallaan, sulla ei ole sitä vallanhimoa, ja sä pyrit elää solidaarisuudessa ja empatiassa ja pehmeydessä ja tavallaan semmoisessa elämässä, joka on hyvää sun sisäiselle minälle ja ulkoiselle minälle ja tavallaan sä heijastat sitä ulospäin, niin silloin sä oot tavallaan luopunut siitä semmoinen, että mun ei tarvii olla ihmisten yläpuolella oleva. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Mä ymmärrän tietyllä tavalla, niin kuin Buddhalla oli silleen, että omistajuuskäsite ylipäätänsä, meillä on niin kuin omistajuuskäsite, niin. Että mikä on mun ja mikä on sun. Mutta jos sä ajattelet, että mikään ei ole sun, niin kaikki on sun. Niin mä se meinaan tietyllä tapaa. Ja se antaa sulle niinku rauhaa. Koska jos sä alat miettiä, että mitä sä pystyt niinku kontrolloida, mitkä asiat on sun niinku hallinnan sisällä ja mitkä ei ole, niin. Jossain vaiheessa vaan sit sä alat keskittyä niihin asioihin, mitkä ei ole sun hallinnan sisällä, ja sit tulee vaan huonompi olla. Musta tuntuu, että myöskin sille, että jos sä oot terve sisältä ja ulkoa, sun onnellisuus koostuu tosi yksinkertaisista asioista, sun rakkaimmista ihmisistä sun ympärillä. Se, että sä saat silloin, kun että sulle riittää tosi pienikin ruoka, ja että sä saat tarpeeksi lepoa, sä nautit elämästä just sen verran, mitä sä tarvit sun elämässä. Mutta sitten, jos sulla niin kun, jos sä oot vaan liian ahne tai haluat valtaa, niin sitten tavallaan sulla ei ole mitään kattoa millekään. Se on vaan ääretöntä ja sit sä kilpailet itse sitä kanssa sillä tavalla, että tai kilpailet aina jonkun kanssa. Koska itsensä kanssa voi kamppailla ikuisesti, mutta eikä siinä välttämättä ole toisille ihmisille haittaa. Mutta kun me aletaan kamppailla, että kummalla on parempi työ ja kummalla on parempi raha ja onko mulla enemmän lääniä ja ystäviä ja mainetta ja tätä se ei lopu ikinä. Ja me verrataan jatkuvasti niin kuin muihin asioihin, niin, mikä tekee meistä validi tai epävalidi. Joo, toi on ollut aina. Että tämä on niin kuin ihmisissä aina. Mutta hei, mä haluaisin vielä puhua tästä loppuun siitä, siitä diaspora-hommasta. Mä opin uuden sanan. Diasporassa puhuit siitä, että just ensimmäisen sukupolven diasporassa, tai ne, jotka muuttaa tänne, esimerkiksi meidän vanhemmat. Niin, saattaa haluta niin, hauduttavaksi niin, ja sitten se painostus voi tulla heiltä, tai sitten heidän sukulaisilta, jotka asuu omassa kotimaissaan tai lähtömaissaan. Joo. Ja mä oon itse niin kuin ollut tosi vastaan. Miksi? Mä oon sitä mieltä, koska mun mielestä ensinnäkin, jos se argumentti on siinä, että se on muslimimaa tai niin kuin what not, niin mä oon silleen koko maailma mun mielestä Jumalan tietä. So I don't recognize muslim, non-muslim. Yes, muslim majority. Että muslim enemmistömaa, siinä on yksi pointti. Toinen, mun mielestä isoin oikeusryhmä on lapset. Lapset on isoin niin kuin kohderyhmä, joilla pitäisi olla suurin oikeus päästä siihen ja päättää, minne vanhempi tai vanhemmat haudataan. Miksi sun mielestä lapsilla on niin kuin isoin oikeus tai määräysoikeus? Mun mielestä lapset, se, jos on niin kuin terveellinen suhde vanhempiin, niin mun mielestä se on niin kuin isoin isku lapsille. Niin kuin puoliso, lapset. Nämä on niin kuin se ydinperhe. Ja se pitäisi olla mun mielestä, niin kuin niiden mielipiteet pitäisi huomioida kaikista eniten. Totta kai. Ja musta tuntuu, että mä tiedän, meillä on naapureita, tietysti, niin kuin, jotka on tehnyt silleen, että lapset asuu Suomessa, ja sitten niin kuin Faija, joka delas, niin sen sukulaiset halusivat sen haudattavan Somaliaan tai johonkin toiseen maahan. Ja sitten niinku ne hautos sen. Kustannukset on älyttömiä. No unohda kustannukset. Se, että nämä lapset ei pääse tekemään ziaraa, niin ei pääse tekemään rukouspyyntöjä tai käydä ylipäätänsä katsoa isän hautaa. Tiedätkö, se on terapia tietyllä tavalla. Ja mun mielestä niinku, toi on niinku tosi huono. Ja sitten siinä on se vikapointti myös, että se on kotouttamisen kannalta tosi huonoa. Ajatellaan koko ajan, että me palataan takaisin. Mutta mä mietin just sitä, että toi kaikki, mitä sä sanot, ne on kaikki varmaan relevantteja osia siinä keskustelussa. Ja musta tuntuu, että koska yhtä lailla se äiti saattaa olla se, että joo, ihan sama meidän äiti sille, että sit kun mä oon kuollut, it's your problem. You can do whatever you want. Että kunhan me vaan mut haudataan ihan sama missä. Koska se tietää meidät ja tai sille, että sille tavallaan se ymmärrys siitä, että sille on, että tavallaan sillä on merkitystä, että missä haudutaan, mutta joillekin
mä oon kuullut sellaisia tarinoita ja tällaisia tavallaan todellisuuksia, missä on haluttu omaan kotimaahan, koska se on se viimeinen paikka, missä sä niin kun haluat joskus, että ne lapset käy. Ja sä haluat sitoa ne siihen tarkoituksenmukaisesti vielä viimeisenä päivänä. Tai sille, että vielä niin kun viimeinen tavallaan pyyntö heiltä on joskus palata kotimaahan. Mutta mä mietin, se on... Ja sitten monet aikuiset sanoo, että mä haluan, että mut haudataan paikassa jonnekin muualle kuin Suomeen. Se lapsen arvostus ja kunnioitus vanhempia kohtaan saattaa joka tapauksessa tehdä sen. Mutta on, musta tuntuu, että tämä on tässä yhteiskunnassa ja tässä ajassa tosi kiinnostava keskustelu, koska tämä ei kato mitään uskontoa, vaan nimenomaan kulttuuria. Mm. Ihmiset haluaa haudattavaksi sellaiseen paikkaan, missä ne tuntee olevansa kotona. Vaikka ne, just sitten me palataan tähän keskusteluun, että se on ihminen on kuollut, että how does it feel? Niin, ja sitten tämä ihminen on elänyt niin kuin suuri osa hänen elämästään Suomessa. Joo. Ja ei ole ikinä rakastanut niin paljon sitä kotimaata, että haluaisi muuttaa sinne takaisin. Mutta se on takas. Silti se, mitä mieltä sä oot sitten semmoisesta, että kun mulle henkilökohtaisesti mietin silleen, että jos mun äidin tai isän toisin elää pitkään, mutta silleen, että jos niiden viimeinen toive on tulla haudatuksi Sudaniin, ja mä tiedän, siellä on enemmän Sudanissa hautausmaat, ne on vaan koirien kusetuspaikkoja. Ja mä oon sitä vastaan. Ja tavallaan mä tiedän, että kun mä menen sinne, se on ihan hullu resurssi ja kaikki tää emotionaalinen työ ja sinne päin meneminen. Mut jos se on mun vika, se on niinku mun vanhempien vikatoive, niin mä silti haluan keskustella tästä. Kun tää on myös kiinnostavaa, näistä asioista ei puhuta ennen kuin se ihminen on kuollut. Mm. Ja mä oon siellä, että voiko näistä asioista keskustella ennen kuin kukaan kuolee, koska tämä on myös kiinnostavaa, että aina mietitään sitä, että sit kun vanhemmat kuolee, mutta koska olemme ihmisiä ja elämme ajassa ja me olemme lyhyitä ajallisesti, mitä jos me kuollaan? Mm. Että tavallaan koskaan perheissä ja diasporakeskusteluissa ei puhuta sitä, että kun nuoret on kaikki tämä painostus ja odotukset ja stressi ja mielenterveysjutut, mistä ei puhuta mitään, että mitä jos nuori kuolee? Mm. Että mitä ne vanhemmat dilaa sen? Mm. Että tavallaan hautaako ne sen tänne? Mm. Vai veiskö ne sen Sudaniin tai Bangladeshiin tai Somaliaan? Niin, no mä oon ollut nuoren koska ne aina pojan. Puhuu siitä. Ne on haudattu tänne. Niin kuin mä oon ollut yhdessä hautajaisissa. Niin joo. On, monet niin haudataan tänne. Musta tuntuu, että se on myöskin silleen. Silloin jotenkin ymmärtää sen paremmin, tiedätkö? Mm. Niin kuin vanhemmat varmaan, kun on siellä. Että täällä on muitakin. Mm. Koska joskus musta tuntuu, että tämä keskustelu on joskus lähtenyt liikkeelle siitä, että tämmöinen... Kela maistuu hyvältä. Joo, mutta se on saattanut kääntyä, koska täällä on suurimmaksi osin alkaa ole porukkaa. Ihmiset näkee, ihmiset kuulee. Ja... Tiedätkö, että tiettyjä jutut on tosi hauskoja niin kuin just silleen, tai siis, toi perustuu myös tosi paljon siihen, että miten sä näet maapallon. Tiedätkö? Niin. Niin mä näen maapallon silleen... Niin kuin, mä en näe mitenkään, että Suomi olisi... Irrallinen muista vai? Niin. Tai siis niin. Niin mä näen, että maapallo on maapallo, tiedätkö? Ja sitten meidän pitää tehdä tietynlaiset rajat, tiedätkö? Rajat kiinni, whatnot. Mutta siis meidän pitää tehdä tietynlaiset rajat ja niin kuin, hallinnointiin varten. Mutta sitten niin mä en näe sitä silleen, niin kuin, että... Mitä mä sanoisin tämän asian? Siis mä en näe mitenkään, että Bangladesh on huono maa, tai Suomi on parempi maa, tai Bangladesin kansalaisuus on huonompi kansalaisuus, ja Suomen kansalaisuus on parempi kansalaisuus. Mm. Suomen kansalaisuus, sillä pääsee enemmän maihin, se on totta. Mutta tekeeks, niinku, jos monet niinku, kysyy multa, että hei... Anteeksi, mun turbaani. Ei mitään. Tässä meillä loppuu kuvamateriaali anyway. Pitäisi katsoa toi uusi juttu, mutta... Niin, mitä sä olet sanomassa? Et, jotkut sanoo... Esimerkiksi, että niin kysyy multa, että mistä maasta sä oot kotoisin. Ja mä oon niin kuin, syntynyt Suomessa ja mä ymmärrän, että ne niin kuin, tarkoittaa sitä, että mä en näytä perinteiseltä kantasuomalaiselta. Mm. Ja sitten mä en suutu siitä, koska mä en näe, että toinen kansalaisuus on huonompi tai parempi, tiedätkö? Toi on hyvä piirre. Tai siis niin kuin, mä, silleen, like, mä ymmärrän, miksi se kysyy. Se ei kysy toiselta, joka on vaikka ruotsalainen tai norjalainen, koska... Se hyvin todennäköisesti näyttää skandinaaviselta ja niin edelleen. Ja kysymys on kahdenlaisia. Yksi, että sä haluat
kettuilla jonkunkaan. Ja toinen, että sä haluat oikeasti tietää ja ehkä aloittaa jonkunlaisen keskustelun. Niin mä en ota sitä niin kuin henkilökohtaisesti tuolla tavalla. Mä en edes näe sitä kysymystä sellaisena niin kuin huonona tai alentavana. Tiedätkö? Mä näen enemmänkin sellaisena mielenkiintoisena asiana. Tiedätkö, mitä meinaan? Joo, mutta mä tiedän tosi moni, jotka on silleen, mä oon Suomesta. Miksi kysyt mut, missä mä oon? Se riippuu, sä sanoit sen ihan oikein, että se riippuu tavasta, miten toinen lähestyy sua. Jos se lähtökohtaisesti mä tiedän, joskus ne eivät halua tarkoittaa sitä väärällä tavalla, mutta sit me itse tulkitaan se väärällä tavalla. Tiedätkö, niin kuin, mä en sano silleen, että... Mutta se on eri juttu siinä, että jos sen pyrkimyksenä on eksotisoida sua, että sä oot varmaan että me bangladesista eikö saakaan tavallaan... Se on myös, miten... Sä puhut hyvin suomea, joka osataan niin, tavallaan täällä. Myös silleen, että ne tekee susta semmoisen jonkun semmoisen... eksoottisen hedelmän, jota ne voi sanoa, että joo, mä tiedän sen yhden bangladesilaisen tyypin, joka älällällä. Että tavallaan hyödyntääkö ne tätä infoa heidän henkilökohtaisessa elämässä, vai käyttääkö ne sitä infoa silleen, missä sun juuret on, sitten next, silleen, että meneekö silleen, että se haluaa vaan laittaa sut kartalle, mikä on täysin ok, koska me kaikilla on, niin kuin totta kai me näytetään eriltä. Ensimmäinen asia, mikä mä kysyn, jos mä näen jonkun, joka näyttää erilaiselta kuin suomalaiset. Niin, että tavallaan löytää jotain yhtymäkohtia ihmisten kanssa. Mutta jos se tavallaan keskustelu, siis naisena mä pystyn sanoa, että monet keskustelut menee siihen, että ne yliseksuaalisoi sua tai ne niin kuin eksotisoi sua sillä tavalla, että ne haluaa, ne pystyy sanoa, hyötyy sun persoonasta enemmän kuin mitä mä hyötyisin heistä. Koska jos ne tulee forssasta, moikin on sitä hevokukkua. Mutta se, että mä voin sanoa, että mä oon sudanista ja mulla on täällä juuri. Ja se, ne tavallaan se tekee musta semmosen, niille semmoisen... Entertainment. Joo, ja mä en halua sitä. Ja se on se ero. Että jos se kysymys on täysin neutraali, ja se kysymys on täysin semmoinen, että se on vaan osa sitä keskustelun eteenpäin viemistä, fine. Mutta jos sä haluut, jos siitä tulee viihdyke tai siitä tulee semmoinen, että se ihminen puhua sun selän takana sun asioista, that's not funny anymore. Niin, mä ymmärrän. Mutta pystyykö ton saman jutun tehdä vaikka joku, joka on ihan suomalainen? Niin kun, sä puhuit siitä, että jos sä koet, että sä oot vaan viihdyttäjänä siinä, tiedätkö, että sä viihdytät ja kerrot jotain uusia tarinoita, mitä toinen ei tiennyt, että se on silleen wow. Yep. And he might be really be impressed, sillä, että wow, I didn't know that, tiedätkö? Mut pystyykö sen saman... Kääntää heitä kohtaan? Ei, vaan pystyykö suomalainen kokea tämmöisen samanlaisen tilanteen sun mielestä? Joo, kyllä, jos se menee jonnekin muuhun maahan. Mutta ei siis... pysty suomalaiselta. Pystyykö? Onko se mahdollista? Ai mitä? Ai siis suomalainen suomalaiselta? Joo. Varmasti, jos ne löytää jotakin yhteistä, mutta se ei ole silti, se on eri. Me näytetään eri. Me ollaan eri myöskin, sehän ei lähde sieltä mihinkään. Mutta se, että suomalainen ei suomalainen kysy toiselta suomalaiselta, hei, mistä päin sä oot? Joku kysyy, että ootko sä savolainen? Koska ne saattaa kuulla jotain aksenttia tai ne saattaa haluaa jotain, mutta sitten se ei ole tavallaan semmoista, ne ei... Sitten sanoo, että joo, että mä oon Oulusta. Sitten ne on silleen, mistä sieltä, ja sitten ne silti hakee sitä yhteen, mutta se on silti kuin meidän kanssa, koska siinä myöskin keskustelut ihmisten kanssa, jotka ei ole valkoisia, niin se tulee... Se menee tosi poliittiseksi, ilman että ne tietää, mutta esimerkiksi mä tiedän, että se voi kääntyä tosi nopeasti politiikkaan, että mitä sä tarkoitat tällä. Mun tarvii kysyä vaan se, että se kysyy mun nimeä tai että mistä sä oot kotoisin, ja sit mä oon siinä, että mitä sä haluat tietää tästä kysymyksestä. Niin vaikka mä kysyn sen näin, mä en vastaa, mutta mä kysyn sen näin, niin he loukkaantuu. Sit tää kysymys, miksi he loukkaantuu siitä, se on se ongelma, koska alun perin se ei ollut neutraali kysymys. Mutta jos on vaan silleen, yksi tyyppi kysyi mut kadut silleen, hei, mistä mä oon vaan tietenkin, mä olin heti silleen, vittu, mä oon niin nähnyt näitä afrikkalaisia miehiä, jotka yrittää iskeä kadulla, älälälälä. Kävi ilmi, että mä ja Hiam ollaan samannäköisiä, ja se vaan halusi toteaa, että onks mä se isosisko. Mutta miten se hyötyi siitä, vaikka se olisi? Ei, siis se vaan, koska siis se vaan niin kuin jotenkin silleen, hei, mä tajun, sinusta on puhuttu, haluan vaan osoittaa, että jotain, en mä tiedä. Ja tavallaan se oli tosi, että joo, sitten sen jälkeenhän se oli tosi kiva, koska sitten mä mietin myöskin sitä, että jos on ihminen, ja sitten sä tavallaan haluat ymmärtää myös sun siskon maailmaa, tai sun ystävien maailmaa, tai jotain muuta sen tyyppistä. Mutta se olisi ollut ihan, tai jos se olisi yhtäkkiä ollut silleen, että joo, että mä...
tunnistan jonkun sun elämän alueen. Niin, niin. Mutta jos siinä on se, että jos ihminen ottaa sen itteensä, sit yleensä mä silloin tajun, että se ei ole ollut neutraali kysymys alun perinkään. Koska sit se oli vain se, että ei, mä vaan ajattelin, että ootko tän ja tän kaveri, tai haluan vaan tietää, koska musta tuntuu, että mä oon lukenut sun jutun, tai että mä oon nähnyt sut jossain. Jos se vastaus tulee luontevasti, sit mä voin vastaa, mutta sit kun on silleen, niin kaikista asioista täytyy suuttua, että mä oon silleen, this is interesting, because it wasn't neutral niin kuin from the beginning. Ja sit sä niin kuin, sun kysymys ja mun kysymys, sitten se selittää yleensä sen edellisen kysymyksen. Joo, mä ymmärrän, mitä sä meinaat. Niin. Mut se ei silti tarkoita, että se on sitä. Tai siis siinä ei, se on vaan sun teoria siitä asiasta. Ja se voi olla totta, se voi, niin. Se voi päteä. Mitä sä, siis joo, mä en voisin mä olla, mä voisin mut vaan joku vastata. Voi olla silleen, että hei, suutuit sä siitä, että mä kysyn sulta, missä sä oot? No, mut mitä se, siis se, että mä kysyn, että miksi sä haluat tietää, niin miksi sä saa. No jos joku sanoo, että ei, kysyn vaan, että no sä näet, että mä silleen, no okei, okay, jos mä kysyn joltain, niin mä en saa tota samaa kysymystä. Tai siis no okei, okay, jos mä kysyisin sulta, missä sä oot, mistä päin sä oot, sit sä sanoisit, että mitä se kuuluu sulle. No. Mä en sanoisi sitä noin, koska tossa on eri, okay, koska tossa, okay. Toi johan on just se ero, että mä oon jo aggressiivinen, mutta sit mä oon silleen, että miten niin, sit sä selität mulle, miten niin. Sit mä sanon niin. Silleen, no siis sä et näytä eurooppalaiselta. No ja sit oot niin vaan silleen esilläkään. Niin. No, ja sit on vaan silleen, koska myöskin. Sit mä oon silleen, joo, mun vanhemmat tulee Bangladesista. Exactly. Sit mä oon silleen, että mun vanhemmat tulee Sudanista. Että tavallaan me pystytään, että tavallaan tää on just se, että tavallaan jos se keskustelu menee tosi luontevaksi, sit se on ihan ok. Mut jos on heti, jos se toinen provosoituu ennen kuin mä oon edes kerennyt vastata, niin sit sä tajut, että okei, se ei välttämättä ollut ok. Koska mä mietin Toi on aika mielenkiintoinen. Niin, mä ehkä mitä älysin. Mitä sä ajattelet? Koska mä mietin sille, että koska mä hirveän vähän provosoidun, että mä saatan, jos joku kysyy mut jotain, mä välttämättä vastaan. Musta tuntuu, että suomen kieli on vähän semmoinen provosoiva kieli ylipäätänsä. Ei, ihmiset, siis kaikki kielet on tosi diplomaattisia, ihmisten tapa käyttää kieliä on erikoinen. Koska sille, että jos mä oon tosi huonolla päällä, mikä on tosi harvinaista, niin sit mä saatan vaan tuijottaa näin. Ja mä en edes sano mitään. Sitten se toinen on silleen, ei kun mä vaan ajattelin sitä ja tätä, sit mä voin vastata. Mut jos mä sanon silleen, hitto aina joku vähän tulee kysyä läkäläkä. Sit mä kerron jo, että mä oon vituttaa se. Mut jos se onkin tosi luontevaa, niin sit mä voin olla vaan silleen, mä vaan ajattelin. Mutta sillä on eroa, kuka kysyy. Siitä ei pääse mihinkään. Jotkut sä pystyt arvaamaan heti. Joku, joka näyttää niin, sudanilaiset, tulee kysyä muut, mistä mä oon kotosi, niin mä tiedän, miksi se kysyy muuta. Sitten mä oon vaan silleen, kuinka niin? Mun perhe on sudanilainen, mä ajattelin, että mä oon silleen, joo, I know. So am I. Mutta ihmiset on erilaisia. Ihmiset, niin, jotkut niin, haluu, niin. Jotkut haluu myöskin. Mutta toisaalta on ihan hyvä pointti, että miksi sun pitäisi vastaa, jos sä et halua. You know, niin, ja mä mietin silleen, että miten se tavallaan, mikä on se jutun juttu, tai mikä on se pointti. Ihminen keskustelee toisten ihmisten kanssa löytääkseen hyviä keskustelun aiheita, luodakseen hyviä ihmissuhteita, luottamussuhteita ja muuta sen tyyppistä. Ei kukaan keskustele vaan sen takia, että se haluaa ongelmaa. Tuo on ehkä mielenkiintoinen asia, mitä mä mietin varmaan seuraavan kerran. Yritetään analysoida enemmän. Ja ehkä käytän tuota samaa tekniikkaa. Ei, miksi haluat tietää? Ei se oikeasti hyödyntää. Mutta mua aina kiinnostaa, jos joku näyttää vähän erilaiselta. Tai siis. Joo. Ja siis kun meidän tavallaan, me ihmiset, jotka emme ole valkoisia suomalaisia, meidän välinen keskustelutapa ja syyt on eri. Mutta sille, että Euroopassa on aina nimitelty ei-valkoisia. Niillä on aina keksitty jotain muuta, joka kertoo, että se ihminen ei ole täältä. On romaneja on nimitelty ja saamelaisia on nimitelty ja juutalaisia on nimitelty ja kaikki on nimitelty. Se on tosi eurooppalainen tapa kertoa ja tehdä positio. Se on eurooppalainen kulttuuri, on sitä tehdä vaan positio me ja he. Se on eurooppalaista kulttuuria. Mutta jos Sudanissa tehdään sitä, että kysytään missä oot, koska sudanilaiset keskenäänkin tekee sitä, se on enemmänkin sitä, että missä on meidän yhtenäisyydet. Täällä niin, se ei kysytä se siinä, että meillä on yhtenäisyys, vaan silleen, mä vaan haluan tietää,
ootko turvallinen vai et. Mm, se on se ero. Me niin tehdään eri lähtökohta. Tämä on tosi totta, mitä sä sanoit, että just, että Sudanissa tai Bangladesissa, tai jopa bangladesilaiset täällä kysyvät, että mistä sä oot kotoisin Bangladesissa. Joo, ne yrittää jotenkin katsoa silleen, että okei, siis se on ärsyttävää, että joo, mä tunnen sun isän, jota tulee mä vaan silleen, I don't wanna hear this, mutta se on silti se syvin on hyvä aikeinen, koska halutaan löytää yhteyksiä, ja varsinkin kun puhutaan taas diasporasta, meitä on niin vähän täällä, halutaan löytää hyviä luottamussuhteita, halutaan löytää jotain, missä on meidän juuret, missä on meidän identiteetti ja muu sen tyyppinen, mutta sitten jos sä puhut jonkun toisen ihmisen kanssa silleen, mihin tää menee, tai miksi, ja sitten kun sen esittää vaan rauhallisesti, niin voi vastata. Tai jos ne itse provosoituu, sit sä oot vaan silleen, sori, mutta mä en lähde semmoiseen keskusteluun, niin vaan aggressiivinen. Ja myös aina myöskin, kaikista paras tapa myös keskustelussa myös, niin, se, että sen vastuun sille, sen aggressiivisuuden kanssa, sit sä oot vaan silleen, että mene siihen olettamukseen, mitä hän olettaa, että sä käyttäydyt. Sit sä oot vaan silleen. Niin, toi, ja sit, että niinku, et, ei sulla mitään vastuuta. Niin. Vastata siihen myös. Et säkään mene niinku toisen. No mä ymmärrän ton ajattelutavan tietyllä tapaa. Mut hei, tää on mennyt tosi pitkään. Nää on sellaisia keskusteluita. Ikuisuuskeskustelu. Ja musta tuntuu, että sun pitää tulla uudelleen. Hei, onneksi olkoon, sä oot ensimmäinen naishenkilö. Jei! Täällä. Ja haluutko sä, että jengi seuraa sua Instagramissa? Sulla on aika mielenkiintoisia kuvia siellä. En. Okei, okay, it's fine. Mutta jos mä vaihdan mieltä, niin sit mä saatan linkata sen sulle. Yes. Mun Insta siis on täynnä 1800-luvun. Joo. No on tosi siistiä. Lähi-itää ja teemoja ja mitä mä huomaan, että mä teen semmoista, että kun mua alkaa ahdistaa tämä maailma, tämä aika, niin mä menen tosi helposti mun tietokoneen kanssa. Mä oon silleen 1900 Archives. Ja se on tosi kiinnostavaa. Se on tosi kiinnostavaa. Mä katson sun kuvia aina ja sitten mä oon silleen, wow, oliko toi ennen niin kuin naisten. Joo, mutta sit Instastory on myös täyttä feminististä. Ei, siis sun Instastory mä yritän skippaa, koska mä en dikkaa hirveästi. Miksi? Siellä on vaan alastomia kehoja ja myös naisia voi, mutta mä teen myös naisia. Välillä mä sinä autuvilla, mä moskeen, mitä mä katson täällä tietää. Mut siis sun Insta-fiidi on tosi joo, siisti. Mut mä teen dikkaan tavallaan myös mun sosiaalinen median, kenelle mä teen sitä, niin mä teen mun siskoille ja mun naisystäville. Look, it's sitä. Totally fine, joo. Don't worry about it. Mutta sä voit katsoa niitä mä siellä. Mä oon yksi sun siskoista moskeis. Tai naisystävistä. Moskeja, kannattaa katsoa niitä. Eiks niin? Joo, kiitos. Mut hei, kiitos, että tulit. Ja kiitos. Sä et halua varmaan jättää mitä yhteistietoja. Jos sä haluat, niin me pistetään tähän link me below. Me linkataan, ja, kyllä. Jos ja tota, any final messages? Ei. Tuossa oli pitäkää paljon positiivista. Pitäkää huolta. Vuosi on lopussa. Olkaa toiveikkaita. Mut voi olla, että me julkaistaan tämä vasta vuoden päästä. Ai tai niin siis joo. No mut elämänohjeita vai? Any messages you wanna give? Sehän silleen, mikä? Sananvapaa. Sananvapaa. Tulivapaa, sananvapaa, kaikki vapaa. Kaikki singut, komeet, miehet. Toki voi lähettää mun puhelin. Outubilla, pistäkää tää kiinni. Hei, voitko sanoa jengille vielä, että subscribea tähän kanavaan? Niin, subscribeatkaa tähän kanavaan. Listen to the woman. This is how it is. Hei, Convision tänään meillä oli Wissam El Fadl. Jako paljon Fadl täällä. Kiitos sulle. Kiitos. Ja lopuksi mun pitää taas muistuttaa niitä, jotka ei ole subscribannut. Muistakaa subscribea, niin saatte lisää. Jakakaa tätä ihmeessä ja kommentoikaa, jos teillä on jotain kommentoitavaa. Mä yritän vastaa niihin parhaan mukaan.